no niin, moro, tullaan taas täältä näin Watchdogin kautta tänne internetin maailmaan. Joo, katsotaan mitä tänään tapahtui, kun me näitiin Rakinen Officen access codea. Mennään tähän stondaille. Mä haluan ton kameran tuolta. Kamera. Explode that dude. En mä halua vielä. Hirveesti explode juttui. Tässä joku supermies. Veterani contact killer. Trippi-alarmi. Hei joo, tripataan toi alarmi. Alarama-rampas-kaska-paska. Mitä täältä tapahtuu, kun autosta lähti käänni? Explode. Hei, what the fuck, hei. Mikä tää piippaa? Mun persessä kuuluu ääniä. Voi jumalauta. Ja sit räähti. Oh no! Tippu tosi jalkoon ja kuolen siinä. Just joo. Ihme urpo. Ettei sit rupee riehua. Kiitos. Hei, joo, tuu siihen. Heippa, sinne lähti jätkät. Forklift, joo. Oh, what? Tiputanko jalkoihin tämän? Vai en tiputa mihinkään? Hei, hitti se sen! Se oli fiksumpi kaveri. Mitähän tää tekee? Friggin nimi with the police. Fuck the police. Fuck the police. Dörtsi auki. Protector. Sielläkin on protector. Onks sul access code? Mistä löytyy access code? Siellä on ukko. Mikä hitto toi on? Niin se on semmonen hullu jäbä. What? Ei, tuollahan muuten näkyy. Tuolla oikealla tuolla. Mun takana näkyy noin jutut. Ei, tulkaa tohon noin, siinä on siisti juttu. Mun näyttää teille. Kipitä tohon. Kipitä siihen niin. Vähän vasemmalle. Ei sen sisälle. Jumalauta jätkä. Miks tuolla on? Hän katso tossa kameran, jumakaata. Tuu vähän tänne päin. Toi jääpä vois tuon tohon noin. Kunnon robotti, se on ruttunen. Super dude. Miten mä pääsen sen sisään? Saanko tuon oven auki? Joo. Se on audiologi. Mikä tämä on? Se on räjähdys. Oh shit. Vähän paukahti. Kuinka se nyt tolleen paukkuu? Mitä näitä tapahtuu? Wow, löysin semmonen access code. Vittu, mä haluun räjätä. Kiva juttu. Tää onkin tämmönen vähän ihmeellisempi kamera, kun tää ei liiku paljon paskaakaan. Vai onks toi jätkän kyydistä kamera? Oh, sitä pitänyt räjätä. Mikäs hitto tuolla? Sielläkin kamera. Siellä paukku. Jaa, joku kuoli. Veteraani kuoli. Ihme vete. Niin se oli laptopin kamera, aivan. Ei siin sit ihmeempii. Eiku, oliks kamera? On toi kamera. Hei, mist me löydetään tommonen access code, hei? Missä on access codea? Oh, sehän piti räyttää. Tuolla onkin joku explode. Tuolla kamera. Hei moro. Hei dude. Tiedätkö tää räjähti joku? Jysähti. Tuu tohon noin. Me ihmettelen tota. Vähän eteenpäin. Mikäs tuolla virkkuu?
Olisiko se tuolla jossain? Mikäs tuossa on? Se on kamera. Ei täällä ole mitään. Mennään takaisin tänne. Se on ihan salajolla näitä jätkillä. Veteraan. Näkiks tän kameran jotain siistiä? Joo, tää on kyllä kunnon Robocopi. Robocop. Ei, Dortsiki. Kamera. Jaa. Näkeeks tää tonne jonnekin? Out of range, voi perise. Voi perise. Mikä toi on? Okei, joku tommonen. Tuollakin kamera. Pitäis mun mennä vaan balls to the walls ja räjätä kaikkia paskaksi? Siellä on kyllä kuollut aika monta jo. Kokeillaan mennä vielä tonne, missä se helvetis mä oon. Eskil pääs pois. Katsotaan tuolta talon takhaa. Progressio reward. Onks tää kamera jossa? Kamera? Tuolla on kamera, mutta se on vähän niin huonossa paikassa. No katsotaan. Näkeekö tää tuolla on kamera? Kahillo juttu. Miksi tuossa on ikkuna auki? Onks meidän kameraa täällä jossa? Tuolla on yksi. Tuolta löytyis kamera. Mennähän sinne. Otsi siihen vieressä nyt. Olihan se. Hei, ei tää löydy access koodia. No ihan sama, mennään. Mennään riehuun. Pääsikö mä tässä yli? Jee, pääsi. Toi yksi ninja on tuolla kyllä vaan, se on vähän ikävä. Come out of there! Siitä vaan sarjatulta tulille. Ai niin, ei mulla ollut tosta tommoista tskuumia. Hirvee ninja. Kenelle se puhuu? Itekseen se. Älä anna mulle tommoista ilmettä, helvetti. Älä kattele mua noin. Yhtään ilmeellä siellä. Saanko tehty granaatteja? Miten pystyt tekemään niitä? Mikään toi on? Focus boost. Jam gam. Eiku kom. Jam gam. Jami kamera. Mitä se helkuttia? Miten hiitos mä pystyn tekemään granaatteja? Mä en tiedä. No ihan sama mitä granaatteja tarvitsee. Me amputta naamaa. Move on! Saisinko ammuttu tossa läpi toi jätkä? Saisi. Se kaveri lähti menee. Mua on juma. Mua on ihan juma. Onks joku jutu takana? Oh. Oh shit. Siinä on ukko! Takaraivoutta jätkä. Move! Let's move! Tiki. Smoggy City. Se on ihan yksin siellä. Ihana juttu. Eikö tuolla toi häkki? Mitä helvettiä? En mä tommoista ois nähnykään. Se onhan tossa vieressä, mitä hittoa?
Hei, älä tuu, mä rupean häkkäämään taas. Hacks to the max. Missä on kamera? Moissa on kamera. Tuossa pitäisi olla kamera. Ei oo kamera siinä nyt näkyvillä. Come on! On ihan selkeästi kamera tossa. Pistäkö ase pois? No ei väkisi. No nyt sen pystyy häksään, voi jumalauta. Hahaha. Minä tulin täältä näin. All your friends are dead. Ah, se pystyy häksää tosta. Hahaha, urpo. Alright. Tonne office pitäis päästä. Missäs kohta se on tuo? No, tuossa puolella meni siellä. Toi jäs töndäilee tonne noihin, mitä kun kaveri kuoli. Hetkinen. Voidaanko me mennä tästä vaan? Avovi! Kiva juttu! Sinne niin. Tuonne ylös mennään. Onko tää semmos niinku ylösnousemuspaikkaa? Siellä se on. Mitäs täällä tapahtuu, en tiedä. Osaisko tää hyppää tosta? No ja minä menen tänne. Ja nyt tää on kukaan kyykys, mitä hittoa? Joo. Jää. Just. En mä tiedä. En tiedä mitä tapahtuu. Juostaan tänne. Tossa on for good lifty. Mennään siitä. Mennään nyt siitä. Eikä ei mene viitsi, kun se on hirvittävä kohti. Just joo. Hei, no niin, kiitti. Miksi tää nyt on kyykys? Osaatko mennä siitä? Hei, haloo! No siitä osas mennä. Ihana peli. Hei, mitä saatana? Door unlocked. Nothing. The computer. Pistä ovi kiinni. Pistä ovi kiinni. No älä pistä ovi kiinni. Häky the computer. Eiku häpky. Kiitos. Robert. Nice to meet you. Nice to meet you, Robert. Jätkä, kuusas. Aha. Pitääkö lähteä tonne? Alright. Voi hitto! Patatatata, paras! Juttu ikinä. Hirveä jäbä tuli se. Nyt hypätään alas. Ouch. Saa parapatanta. Joku ampumaan. Noniin. Mitäs pidetään? Täällä menee joku ukko. Joku ukko menee täällä. Autollansa. Yrittää karkuun mennään. Mitäs sit tapahtuu? En tiiä. Seuraa sitä IP:tä. Leikitäs vähän internet supersankaria ja katsotaan mikä IP se on. Oh.
knows exactly how I'll react. He must have been planning this for a while. That man always goes too far. He'll hurt Nikki if he doesn't get what he wants. All right. For now, I'll play his damn game. I'll follow his IP address. But I'm going to find a way around him. Ah, online decryption. Nope. Nope. Hey, missä. Fast travel. What? Damien's all ego. He needs this victory. I'll give it to him. Find that second hacker and he'll let Nikki go. Do I believe that? Doesn't matter. Mitä sä tuut siihen niistään enää mun vieri, häh? Mennään heimaasti niistele. Ihme jätkä. Oma kautta. Ihme muu ja saatana heittää toisen nuket sinä perkele. Ei jumalauta. Jaa, se oli joku tommonen Jeesus-pelle. Ei haittaa. Varmaan teki ihan hyvän päätöksestä jätkettä, niin mene. Ei varmaan haittaa. Räätetään toi. Oh, sorry. Ups. Joo, voit sitten tätä enää, tämä episode 9 tänään saastanasti, ja sitten huomenna varmaan huomenna tuu ensi kerran. Eikö siellä vähän lisää ehkä? Alright. Joo, ei mun muut. Tsekataan ensi kerran, mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitään? Ehkä ei. Sehän nähdään silloin. Alright, moi.